Lounaisemeen Pirtille Saaren kansanpuistoon on alkamassa uusi klubi. Mistä on kyse? Eli Jonna Tervomoa lähesty meittiin tässä vuodenvaihteessa tai tammikuun puolella ja kysyi, että oltaisiko me kiinnostuneita lähtemään rakentamaan hänen kanssaan tämmöistä 4 vuoden aika klubia, jossa tarkoituksena on, että hän emännöisi sitten aina 4 kertaa vuodessa. Eli nyt on tulossa tämä talviklubi, jossa hän toimii itse myös esiintyjänä. Ja sitten keväällä tulee kevätklubi, kesällä tulee kesäklubi ja sitten syksyllä tulee vielä syksyklubi, eli 4 kaiken kaikkiaan. Ihanaa. Ja siellä on tosiaan tulossa Tervomaan omia muusikkoystäviä näille muille klubeille, eikö niin? Joo, ja tarkoituksena on sitten näihin 3 seuraavaan. Hän houkuttelee sitten aina jonkun oman hyvän musiikkiystävänsä jammaileen ja fiilisteleen sitten Pirtillä. Mutta nyt tämän viikon lauantaina 9. päivä on tosiaan sitten tämä Jonnan oma, missä hän itse esiintyy. Mitä kaikkea siellä on luvassa? Se on vähän ehkä vielä yllätys, koska se koko konsepti muotoiltuu tämän ensimmäisen kerran aikana, mutta ilman muuta on hyvää musiikkia ja kun ollaan Pirtillä, niin hyvää ruokaa ja sitten pikkasen varmaan viiniäkin siinä mukana. Eli tähän lipuhintaan kuuluu tämä ohjelma, sitten Pirtin Worsmanin lohikeitto saaristolaisleivällä ja sitten lasillinen viiniä. Mahtavaa. Ja ilmeisesti oli vielä jokunen paikka vapaana nopeimmille, että nyt äkkiä lippukaupoille. Joo, eli vajaa 20 paikkaa on nyt vielä vapaana, että tervetuloa.